5.21 aamulla. Maanantai aamuna ja kohta pitää viedä emäntä töihin ja näin pois päin. Tästä se aamu alkaa. Olo on virkeä ja hieno. Joo, nyt on emäntä viety töihin ja lähdetään kotiin ja kahvit juontiin tuossa vielä ja siitäpä ne päivän askareet taas sitten alkaa pikkuhiljaa. Niin tosiaan, kun niitä vitun kellojakin siirrettiin taakse, kun onhan se kello nyt oikeesti sitten jo 7. Mutta ei kuitenkaan oo, kun se on vittu 6. Kello on jo 6, lapset herätkää. La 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 la. Unohtan maahettua tuossa. Hävi osti äsken nesteitä ja laitan tuosta vähän perkolaattorikahvia. Ai. Tällähän tosiaan sitten se haastattelu sinne koulutukseen. Ne kysyin, että minkä takia sinä haluat tehdä? Minä sanon, että haistakaa vittu kaikki. Haistakaa vittu. Eipä siinäpä tuon näkköä sitten, että mitä sinä sitten rupaatella. Eikä sinä rupaatella mitään, no ne on nyt niin just niitä kysymyksiä. Miksi sinä haluat ja vittu kattoo jostain vihosta sitten. Joo, minä olet tässä ollut työttömänä nyt ja ei. Sä olet ollut työttömänä tässä ja joo. Ilmoitellaan sitten. No tuossahan on läheessä just ollut mikään vitulle, kun netissä luin joku. Joku on just, joka on työtä. Niin se on semmonen just, että se ei halua edes. Se sanoo sinne, että hän ei halua tehdä ikinä mitään. Se edelleen sinä joskus vittu 3-4 aikaan päivällä yöt ja pellailla. Eikä sillä se on kieltäytynyt kaikesta. Ja Sossusta. Paljonko sinä luki? Lukiko? Siinä luki, että se sopii vielä tonnin sossusta kuussa rahoja. No on se vittu, mitä minä nyt oikein. Minä en niin käsitä sitä nyt oikein, kun on vähän ristiriitaista tässä nyt. Että jos minä niinku viet jotain, opiskelet jotain, haet töitä, blää, niin sinä saat vähemmän rahaa, kun että minä nyt heittäytyisin sillä, että vittu minä en tiedä. Piettäisin vaan, jos minä niinku heittäytyisin nyt näin, että en hakisi töitä, kieltäytyisin kaikesta, mitä työkkäri tarjosta, en tiedä mitään, niin, ja sitten joutuisin sossusta hakemaan rahaa. Minä saisin siltä sossusta enemmän rahaa, kuin että minä olen siltä, että minä tee jotta. Tai opiskelen tai blää. Eihän se ole mitään järkeä. Mä en ole niin ristiin, että ei, minä en niin kuin tajua tätä nyt tätä systeemiä. Mikä vitu idea tässä nyt on?